Tämä on ruokapyörä ja tällainen ruokapyörien kokoontumisajotapahtuma järjestetään tänään Helsingin Hermannissa. Ruokafillarit ovat yleistyneet kovasti, koska lupakäytäntöjä kevennettiin hiljattain ja Puurola on yksi tällainen ruokapyöräyritys, yhden naisen yritys. Eveliina Haarala, tervetuloa. Kiitos. Miten sä just puuroa päätit lähteä myymään fillarilta? Mä oon ollut sellainen puurofani, mulle on aina maistanut puuroa ja mä tykkään kehitellä erilaisia. Se on niin monipuolinen, että siinä pystyy just vaihdella niitä makuja. Ja tää ei oo mitä tahansa puuroa, tää on nimenomaan raakapuuroa. Joo, että tää ei ole kuumennettu missään vaiheessa. Milloin sä aloitit tosi toimintan sun kesäduunis myymään puuroa yksinäsi omalta? Se alkoi ravintolapäivästä, että mä oon testannut tätä puuromyyntiä pari kertaa ennemmin ja nyt toukokuussa viime ravintolapäivänä, niin silloin mä olin ekaa kertaa pyörän ja puurojen kanssa. Miten se lähti käyntiin? Oliko vaikeaa päästä aloittamaan? Se lähti ihan hyvin. Et ilman suurempia ongelmia päästiin hyvin rullaten käyntiin. Millä tavalla, minkälaisen luvan sä tarvitsit? Mun tarvii ilmoittaa, tehdä sitten sellainen elintarvi-ilmoitus ja sitten sellainen omavalvontasuunnitelma. Eli se on yksi maksu, jonka maksat. Se ei ole mikään tämmöinen edes ketterä kioskilupa, vaan se on hyvin yksinkertainen. Joo, yksinkertainen. Et ketterän kioskilupa ei tarvinnut pyörille. Et se oli ihan kans positiivinen. Ja se lupa on suuruudeltaan noin 125 euroa. Ja sillä sitten se kuulostaa ihan kannattavalta, että sitten jos sen maksaa, niin voit koko kesän myydä tästä. Joo, itsellä oli just se, että ei halunnut sitoutua yhteen paikkaan, että halusin enemmän pyörällä tai silleen, että voi etsiä niitä ihmisiä ja löytää ne. Mistä sä tämän pyörän, investoitko tähän jo kerralla? Joo, mä investoin säästöt siihen ja tää on silleen muhinut mielessä kauemmin aikaa. Nyt. Ja sitten tässä on mukana myöskin tämmöinen maksuautomaatti, eli aika high-tech, pystyy Visalla jopa maksamaan puolella. Joo, mutta löytyy sellainen iChatle, että se on tosi helppo, että näppärä sen voi liittää vaan puhelimeen ja sillä otan vastaan myös korttimaksuja. Tällaisia ruokapyöräyrittäjiä on tällä hetkellä Helsingissä noin 10, mutta mikä sun tuntuma on, kasvaako kiinnostus? Kyllä on ollut sellaista hyvää. Multakin on kyselty, että mitenkä sä pääsit ja mitenkä on kaikki sujunut, että kyllä mä uskon, että näitä on vielä tulossa paljon enemmän. No minkälainen kipinä sulle itsellesi tästä kesästä jää, että jatkatko tai minkälainen tavoite sulle on tullut? No, tosi hyvä, siis ihmiset on tosi avoimia ja ihania ja ne tsemppaa, että vitsit, että hyvä juttu. Ja se antaa tosi paljon. Ja niin kuin, kyllä varmasti, että jossain muodossa just, että haluaisi tuoda näitä puuroja ihmisille silleen, että jostain kaupoista tai kahviloistakin niitä löytäisi tulevaisuudessa. Eli tämä antaa sulle niin kuin mahdollisuuden kokeilla sitä yrittämistä tälleen, että miltä se tuntuu ja sitten jatkaa tai ei. Joo. Tosi hieno. Miten sä arvioit sitten esimerkiksi sen menekin, että jos sä teet tällaisia pikkuannoksia, että miten sä ajattelet, että kuka ostaa, mistä sen tietää? Se vähän riippuu päivästä tai se menee silleen, että nyt mä oon pitänyt sen vähän pienempänä, että ei tulisi niin paljon hävikkiä, että ei joutuisi itse syömään puuroa koko iltaa. Mutta vähän tapahtumissa menee enemmän, että mä olin tuossa just Käppylän kyläjuhlissa ja siellä se meni niin kuin alta aikayksikön, mä olin myynyt kaikki. Tosi hienoa. Oikein hyvää menestyksekästä kesää sinulle ja kiitos. Maistuvia puurahetkiä. Kiitoksia.